eihän näitä kannata kyllä niin tuota muualla eikä pakkeloa ennen kuin on tuota kaasit. Tuo on vähän niin kuin ihan saa näin. Jutussa se, kun se kappani on haetta, niin on sitten lääkäriin päivästi, kun pääsi lääkäri ompelemaan kiinni, niin se on, että ei kun harsitaan vuotta, ensi viikon loppuun. Mm-hmm.